Joo. Oli semmoista. Sitten takas autolle. Tähän näin. Siinä taas mun tän päivän kalat. Mitä? Älä vittu pääse irti. Kiitos. Jossain kävi. Tos kävi pinnalla. Siellä. Ei oo taaskaan hauki. Nyt tulee aika vauhdilla. On se turpa. Joo. Lyö kyllä kovaa tohon kiinni. Huhhuh. Se äskeinen niin ehkä valehtelematta 2 kertaa tän kokon, vähintään. Mulla on se hyvin videolla varmaan. Tulee... Oh. Yeah. Takapuulla, niinku... Ei oo niin pitkä, mutta... Oh. Ei sulkaan tain haavia varmaan. No. No niin,
eikös nyt olisi katteltu tarpeeksi highlightteja ja lähdetään meidän leipälajin pariin eli purokalastukseen. Tsekataan, olisiko Atte toimistolla tekemässä elintärkeää duunia. No niin, kuuluuko? Moro. Tosiaan tässä katsellaan just uusia kalapaikkoja etitään, eli tästähän tää purokalastus lähtee, että saa viettää aika hyvän tovin näissä karttapaikoissa ja Mapsi on ehkä kalastajan paras kaveri näissä hommissa, mutta katsotaan jos löytyisi ensi kesälle uusia spotteja. Tosiaan joo, tää kaveri vaikuttaa siltä, että se tietää vähintäänkin kaikki purot Oulusta alaspäin, mikä ei tosin yllätä, kun Attehan käyttää keskimäärin useampia tunteja päivästä erilaisten karttapalveluiden selaamiseen. No niin, älä nyt heitä kaveria regannalle, mutta mä veikkaan, että sulla löytyy noita tunteja näistä samoista palveluista aika paljon. Mutta, olisikohan sitten jo aika mennä tähän meidän kauden ensimmäiseen Puronieriä jaksoon. Vittu. No niin, tervetuloa mukaan. Lähdetään me tästä kesän ensimmäisiä puronieriöitä. Kyllä. Täältä Kiinan vapa messiin. Oho, näitkö? Siellä kävi joku actioni. Katsotaan saataisko kiinni se. Selkeästi kävi joku niinku jahtaamassa. Niin kävi. Aika hyöskö. Onko siellä lehdissä? Ei. Haluatko sä mennä koittaa sen tukin takaa? Joo. Enko? On tää niin tekninen laji tietysti. On. Mä katson. Meillä mestari töissä. Ja puuhun. Tälle. Mitä? Tuli tuolta ihan nielusta. Löi huti. Toisen kerran. Se ei siitä heti tärppää, niin on niin. No tapa, hei. Oi ja irti. Jos se semmonen oli. Se oli ihan hyvän kokoinen. Oli. Kaksi nieriä säntäs. Mä näin ne molemmat. Kaksi heitti huti, näitkö? Se on pakko kohta jäädä kiinni. Ei. Oli kiinni. Irtos. Nyt on. Nyt on. Hyvän kokoinen. Mullakin oli tärppi samaan aikaan.
Yes. On ne kauniita kaloja. Siellä. Ha. Näkyy joku tuli vaan mukana. Välähti taas. Noin. Just tän. Noin. Komea nieri. Suoraa virrasta. Siihen. Jousi pyssy tosta. Se on ton kiven takana jo kala. Mitäs se meni? Ota mä tuun kuva. Olisiko se nyt? Ei. Takaisin. Oi, se on suussa. Oi, vedä. Vittu kun mulla siima on puhki. Ai. Tuolla mutkassa. Ja varastuspalvelu tulee. Oi. On se komia. Mr. Fisk. Se olisi lentänyt vekeen tuolta joesta. Ja viime vetreillä. Nyt on kiinni. Kiinni. Sieltä. Ja näin helppoa se on, kun sen osaa. Ensimmäinen yrittämä. Massiivinen. Hei! Ja sit Vittu tuossa on paljon kaloja. Taas kävi heti, kato tää. Siitä taas. me näytetään nyt kuinka haastava laji tää on. On Siis erittäin haastavaa. Me ollaan harjoiteltu niinku vuosia tätä touhua. En niinku ehkä sanoisi aloittelijaystävälliseksi. Et ei tää niinku tyhjiä reissuja, vähän niinku lohihommissa, niin aika usein tulee tosiaan. Se oli komea tärppi. Se on taidosta kiinni vaan. Se on aika iso kala itse asiassa. Otetaanko haavilla? Vuodon vuoksi. Videolla päästään sitten ihailemaan. Ei oo mikään ihan pieni nieri enää. Okei. Aika komia. Komia kaiffari. Oh. Vitsit, sanonko mä just okei. Just niinku Puro nieriä. Hei, tu sä oot paska. Tu. mä oon koko ajan solmussa. Parental advisory. No mistä nyt tulee? Joo. Onks mun perho vielä puusta? Tää on 6 eri solmua tää sun vavan kädessä. Kävin sen tuossa. Niin no, mehän voidaan tehdä vaan näin suoraan. Joo. Poro, ettei se nyt katso. Oi, ei ota mitään enempää.
Mitä? Tule puronieriä kalaan. Tykkäät siitä. Aivan isoin saalis. Tosiaan fanipostia voi sitten lähetellä. Lajin helppous kyllä viehättää. Joo, siis. Syöttämöllässä niin. Noin, kiitoksia. Kyllä siinä kala silti on. Hei, kysykö kukaan sun? Tästä se hiipii hiilen hiljaa vieressä. Hei. Ottaa siimat vähän solmuun. Ampuu jousipyssyllä kalan tosta. Oho. Ei ollut. Ei ollut. Mitä? Se on... En näe vielä. Tule nyt. No. Hitto, eihän tosta nyt pääsi jumalauta kukaan ylittää. Videota. No niin. Sun kameramiehelle ei käy ikinä. Jep. No niin, nyt voidaan todistaa semmoista teoriaa, että kameramiehelle ei käy ikinä mitään ja selviää aina ehjänä, etenkin joen toiselle puolelle. Vähän näitä oksia tässä otetaan kiusallisesti, mutta ui. Noniin. Joo, ei ollut mitään ongelmaa. Katsotaanko Atte selvittää saman esteen tästä. Ai. Mulla on kalana. Onko? Enkeren. Saman tien kun lähti perheelle. Kuuliks sä se? Juu. Oi. Nyt on. Otetaanko haavi? Ei oo enää. Niin. Kalmanen kalanto. Ei! Oi! Parempi tuuri ensi kerralla. Joo, tässä on nyt joku sen aikaa käppäilty menemään ja 2-3 tuntia kalasteltu ja aiemmin tuttu paikka silleen, mutta ollaan vähän eri paikoilla kuin yleensä. Mutta on kyllä niinku maaston puolesta on kyllä niin kaunista maisemaa, että täällä ihan suoraan metikössä menee tämmönen suhteellisen kirkasvetinen, mutta kuitenkin kivan näköinen mettäpuro. Jos kamera rintaa ja me otetaan tosta kala. Kohti tuota juurakkoa. N-Y-T nyt. Op! Harmi. Sä oot söpö, mut mulle ei oo aikaa mennä sunkaan leffaan tai ees ostaa karkkia. Sä oot söpö, kun tanssit ilman paitaa. Joo. Tässä on nyt muutama tunti oltu ja kalassa alkaa aurinko vähitellen laskemaan, niin nyt toki ihan vielä, mutta puiden takana on jo kovasti ja tiedä näkyykö videolla, mutta hyttysiä meillä ainakin riittää täällä ihan niinku enemmän kuin tarpeeksi. Eikä se toki
mitään haittaa, mutta kyllä se tälle vähän keväällä vielä, kun ei ole talven jäiltä tottunut niihin, niin kyllä illalla sitten huomaa, että mihin on pistänyt ja mihin ei. Mutta tosiaan tää on ehkä yksi kauneimmista kalapaikoista, missä itse on tullut käytyä. Kuitenkin suhteellisen tuore vielä tässä harrastuksessa. Niin ei tätä vaan niinku, ei ole parempaa, ei missään nimessä. Syvyys täällä niinku hieman eri. Pintaan. Noniin. Katsotaan, nyt meillä on tällä, huomataan, että virta on ollut tasainen ja nyt se on tehnyt tähän tällaiseen lompareen, jossa on vähän syvempää. Tässä on 2 puuta hyvin, että siinä on suojaa, niin mä lähden kalastaan tätä silleen, että mä koitan ampua tonne aika lailla vastarannalle puun tyveä ja lähden sieltä hitaasti vastavirtaa. Just silleen, että se tulee lähellä pohjaa, mutta kumminkaan ei ryömi siellä. Ja mä koitan seurata tuli vähän huono heitto, mä koitan seurata tätä meidän heittosiiman päätä. Koska ne tärpit näkee helpoiten siitä, että jos se pysähtyy, eli siinä just. Nyt mä lähden nyppimään ja katsotaan, jos se pysähtyy. Noin, ja siellä tapahtui tärppi. Aika hanakka isku. Ja nämä puronierjet tosiaan on sellaisia, että voi heittää heti huoletta uudelleen, että kyllä ne, jos niitä on, niin aika aggressiivisesti ottaa vielä. Ja sitten kannattaa tälleen juuri, sieltä tuli kala, ihan loppuun asti uittaa ja katsoa seurasko joku kala sille. Otetaan uusi yritys vielä, jos saataisiin. Mutta tosiaan lajina tää on tällaista, että näillä vehkeillä tärppejä tulee erittäin paljon. Mutta sitten kaloja ei saa ylös välttämättä. Mullakin on tässä liitsissä vähän ehkä turhan iso koukku. Olisiko tää 8 koukku, että 10 nyt olisi ehkä hyvä. No niin, ollaan puoliväliin, tai ollaan yli puoliväliin reissua, mutta tällä perhokalastaja häkki, koska kukaan ei tykkää sitoa noita perhoja koko aika vaihdella, kun nyt mä haluan kalastaa liitsillä, nyt mä haluan kalastaa pinturilla. Niin äsken Aapeli kalasti pinturilla, mä kalastin mustalla liitsillä, nyt me vaihdetaan vaan vapoja. Sama vapa, niin ei kai siinä. Niin, sieltä saatiin päivän ensimmäinen pinturikala. Vähän pieni kokoinen, mutta Silloin oli hieno hyppy siihen. joo, se on kivan näköinen, kun se hakee pinnasta. No niin, nyt ollaan rämmitty. Ja täällä tulee taas yksi erittäin hyvä esimerkki, miksi meillä ei ole mitään kalliita kuidelinejä tai mitään semmosia, että nää jää täällä pöpelikossa tosi usein kiinni. Esimerkiksi nämä Kiinan vavat pelittää varmasti paremmin kuin yksikään kuideline. Ei ole hajonnut kertaakaan. Ja hintaa näillä on ehkä sellainen 1/3 vähintäänkin verrattuna niihin kalliimpiin vapoihin. Niin nämä on erittäin hyviä tällaiset. Ei kannata tuhlata omia rahoja mihinkään merkkivapoihin, kun ostaa vaan esimerkiksi tää Max Catch, niin maksaakohan $50 nykyään tää vapa, että siitä alle 100 saa koko setin. Ei ollenkaan paha. Kyllä noi puronieriä-reissut on sellaisia ehdottomasti niin kuin on kyllä upea maisema. Mut niin kuin puronieriä-reissut on ehdottomasti aina kivoja sen takia, että tapahtumia tulee. Se on tällaista niin sanottua hupikalastusta ehkä enemmän, koska sä et jää ikinä ilman kalaa, että se on enemmän kiinni siitä, että minkälaisia tärppejä sä saat, mistä sä saat kaloja, minkä kokoisia ja kuinka monta, mutta sitten taas noissa isoilla joilla se on ehkä enemmän sitä, että siellä saatetaan heittää paljonkin tyhjää. Että on ollut itse kerran lohihommissa ja se oli niinku viikko heiteltiin tyhjää ja ei itellä ei niinku tärppiä pieni taime ja näin, niin
siellä ehkä haetaan sellaista yhtä isoa elämystä, että se nostaa se adrenaliini, että lähdetään katsoa, jos saatais sellaista sarjaa tästä vaikka, että koitettais saada minä ja Aapeli tai jompikumpi niin meritaimen ton perhon päähän niinku kesäolosuhteessa, että tossa keväällä oltiinkin jo ja molemmat sai ensimmäiset meritaimenet perholla niinku kevättaikaan, niin katsotaan nyt vähän, että jos saatais kesäajalla. Ei muuta kuin se on mun puolesta kiitos ja kuittia ensi video.